Tänään mä ajattelin avata vähän näitä mun ajatuksia näistä iHerb-tuotesuosituksista, koska itse tosiaan on käyttää sitä Rainbow Lightin Food Based monivitamiinia ja en itse asiassa olekaan siihen niin tyytyväinen. No miksi mä oon sitä käyttänyt? No silloin kun mä aloin iHerbistä tilaamaan, niin se oli tuote, jota mulle suositeltiin. No mä en sitten tutkinut sitä enempää. Mä uskoin, että tuote on tosi hyvä, kun siitä sanottiin, että se on aivan eri maata kuin Suomen vitamiinit, joka tavallaan pitää paikkansakin. Mutta se ei ole kumminkaan ehkä just se, minkä mä olisin itse valinnut iHerbistä. Koska iHerbistähän löytyy todella laaja valikoima. Että sieltä löytyy varmasti jokaiselle kyllä sellainen tuote, minkä haluaa. Mutta pitäisi niinku itse tietää, mitä sä haluat ja osata katsoa, että se on sit just sellainen, minkä sä haluat. Että ei saisi sokeasti uskoa, että joku suosittelee sulle tuotetta, että tää on todella hyvä. Ja just iHerb-tuotteet, niitä on monenmoista suosittelijaa netissä ja kaveripiirissä varmasti. Ja kuka niistä oikeasti sit tietää? Osa varmaan, kaikki ei, osa haluaa vaan myydä. Mutta osa oikeasti varmaan tietää. Mutta se on vähän niin kuin sama asia noissa tuotesuosituksissa kuin mitä on koiranäyttelyssä. Että mikä asia henkilölle painaa. Esimerkiksi täällä on tämä Bernin paimenkoira. Tämä koira ei ole ollut näyttelyssä. Mutta Bernin paimenkoirilla osalle tuomareista on ihan hirveä juttu, jos koiran silmät on vaaleat. Ja osalle tuomareista se ei niinku siihen kokonaisuuteen vaikuta, että jos se koira muuten on hyvä. Niin ihan samanlainen näissä iHerb-tuotteissa ja luontaistuotekaupan tuotteissa samoin. Niin osalle on tärkeää, että siellä ei ole jotain tiettyä ainetta. Esimerkiksi magnesiumstearaattia käytetty tuotteessa. Osalle se ei ole taas oleellista. Että joku haluaa, että mä oon nyt tutkinut magnesiumia, koska magnesiumvalmistekaan ei ole nyt semmonen, minkä mä tänä päivänä ostaisin, mikä mulla tuolla kotona on. Ja sen mä oon ihan itse valinnut, että sitä ei ole mulle kukaan suositellut, mutta en oo osannut katsoa taas sitä parasta mahdollista sieltä iHerbistä. Et nyt ensi kerralla tilaan sitten parempaa. Ja tämän videon perään pistän just niitä magnesiumtuotteita, joita mä tänä päivänä harkitsen tilaavani. Että ne vaikuttaa mun mielestä nyt paremmilta. Et tosi tarkkaan pitää osata katsoa itse ja olla kriittinen. Ja tietää mikä sulle on, mitä sä oikeesti haet ja haluut. Et näissä magnesiumtuotteissa mulla on siellä Now-Woodsin suosittu merkki. Moni suosittelee Suomessakin Now-Woodsia. Mutta Now-Woodsilla on todella monta magnesiumtuotetta. Ja mä oon tavallaan valinnut sieltä ehkä edullista hakenut tietysti. Sitten mä oon tiennyt, että magnesiumoksidia ei pidetä hyvänä. Niin sen mä oon niinku rankannut, että ei. Niin sitten mä oon ottanut sieltä magnesiumsitraatti valmisteen, joka varmasti ihan ok. Mutta en ole osannut sitten tarkemmin katsoa, että tässä mun valmisteessa siellä lukee, että siinä on annostus 2 tablettia päivässä, saat 400 milligrammaa magnesiumia, S-magnesium citrate. Eli saat 400 milligrammaa magnesiumia magnesiumsitraattina. Eli se ei tarkoita, että mä saisin 400 milligrammaa magnesiumia itseään. Ja magnesiumsitraatista sä saat noin 16-18% magnesiumia. Ja se on se magnesium, mitä me lähdetään hakemaan, kun me otetaan magnesiumvalmistetta. Ja Now-Woodsillakin siellä on todella monenlaista. Ja sieltä löysin nyt ihan niin kuin puhtaan magnesiumpulverin. Magnesium on aina yhdessä jonkun muun aineen kanssa, että se ei ole ikinä ihan niin kuin puhdas. Ja sitten kenen kanssa se on yhdistetty, vaikuttaa siihen imeytyvyyteen. Ja sitten tällä yhdistävällä aineella voi olla niin kuin omia ominaisuuksia, terveysominaisuuksia ja vaikutuksia. Ja
Mä laitan tähän nyt niitä tuotesuosituksia, mitä mä oon tästä magneesiumista nyt löytänyt. Mutta sielläkin ihan tällä yhden merkin sisällä, Nauwoodsilla, niin siellä on just tämmönen tuote, 400 milligrammaa, joka näyttää, että 100% päiväsuositusannoksesta saat magnesiumsitraattia. No sun tarvii älytä itse. Tosiaan tietää, että ei se tarkoitakaan, että sä saat 100% sitä magnesiumia. Että se ei olekaan se suositeltu määrä. Ja Nauwoodsilla osassa tuotteissa lukee just, että sä saat magnesiumsitraattia tai magnesiumoksidia. Ja osassa siellä lukee, että sä saat magnesiumia, joka on magnesiumsitraatista. Eli jos tässä munkin tuotteessa lukisi näin, niin silloin mä saisin sitä magnesiumia 400 milligrammaa. Et ihan sama merkki, niin käytetään eri merkintöjä. Ihmisen pitää itse olla kriittinen, osata katsoa, koska sitten kun lukee näitä myyjien eli valmistajien tuoteselosteita, niin joka ikinenhän tuote kuulostaa maailman parhaalta. Kuulostaa siltä, että ilman tätä mä en selviä varmaan päivääkään. Ja näin se on. Mä laitan tähän nyt, mitä mä oon oppinut tästä asiasta. Et se voi olla, että siellä on vielä parempia vaihtoehtoja olemassa. En mä tiedä. Siinä tulee 9000, yli 9000, kun pistää hakusanaksi magnesiumia. Kukaan voi niitä kaikkia läpikäydä. Mutta mä oon nyt löytänyt itselleni ainakin niin kuin paljon parempia vaihtoehtoja, mitä mä tilaan ensi kerralla. Että mä saisin oikeasti sitä magnesiumia, mitä mä oon lähtenyt hakemaan. Ja tää luontaistuotekaupoissa on vähän sama juttu. Että tarvii muistaa, että sille kaupan omistajalle on periaatteessa lähtökohtaisesti ihan sama, minkä sä niistä tuotteista ostat, kunhan sä sieltä jotain ostat. Että kenenkään kauppiaan moraali ei ehkä sillä ole niin hirveän hyvä, että se ei lähtisi sulle myymään.